No niin, morjens. Nyt ollaan tässä Oulu-Kuusamo-tiellä. Tässä on tämmönen parkkipaikka ja tarkoitus olisi lähteä tuohon takana olevalle suolle hiihtelee. Semmonen kuin Hirvisuo tässä Pudasjärven puolella. Mutta ei mitään, tää on ihan näppärä, pääsee suoraan tästä P-paikalta hiihtelee. Tuolla ei mitään retkeilyreittejä eikä rakenteita ole sen kummemmin, että lintutorni tässä ihan lähössä, mutta suojeltua suota, niin mennään sinne yö viettää. Odotin vähän parempaa hankikantoa, mutta ihan ok tää hiihtää. Tässä menee varmaan tonne lintutornille asti tämmöstä uraa, niin pääsee sitä vähän hyödyntämään. Joo, siinä on lintutorni. Joo, pikkusen tunnelmaa taas latistaa. Tuulimyllyjä näkyy tuolla suunnalla suota, missä olisi eniten suota. Tai niin oli tarkoitus, että tonne päin hiihtelee ja leiri johonkin sinne päin, mutta pitää nyt katsoa. Ajattelin, että voisi leirin laittaa niin, ettei tuulimyllyt näe. Joo, kyllä täällä jonkun verran jälkeen menee tässä. Joku hiihtänyt ja kävellytkin tähän samaan suuntaan. Tässä justiin samaan aikaan lähtikin joku 3-4 hengen porukka päiväretkelle tohon johonkin. Mutta joo, yllättävän hikistä hommaa. Onneksi ei ole tarkoitus kovin pitkästi hiihellä, niin voi ottaa suht rauhassa sitten. Mutta hiki tulee kumminkin. Joo, varmaan tohon johonkin laitan leirin pystyyn, pitää kahtoa. Joo, tähän ei tuulimyllyt näy ja tästä on hyvä näkymä ympäri suota sitten, niin valokuvauksellisesti paras sitten, jos sattuu osuu jotain revontulia tai tähti taivasta niin, ja auringon laskua. Niin. Mutta katsotaan, mä jätän ahkion tohon ja teen pienen hiihtolenkin tuossa vähän matkan päähän, niin katsotaan. Joo, tän niemekkeen toiselta puolelta näkyy nuo tuulimyllyt tuolla, niin taianpa jäädä tohon toiselle puolelle. Ei täällä nyt aivan mahdottomasti upota. Mutta joo.
Kahtelaan johonkin tähän teltalle paikka, tamppaillaan ja ruvetaan asettuun taloksi. No aika randomilla, vetään tähän vaan. Tähän teltta. Joo, tamppaillaan ja antaa puoli tuntia sitten kovettua vähintään ennen kuin lyödä tähän. Joo, sen takia ahki on näin iso, kun mulla on puita täällä mukana. Joo, ja majoitteena mulla on tuo pienempi kotateltta Luxen minipiikäksellä. Joo, aurinkolasit jäi. Ne olisi ollut ihan kivat. Mutta ei tässä ne onneksi kauan aurinko paistakaan. Että tunnin päästä se on laskenut jo. Tuossa oli vähän kahdenlaista ennustetta. Nyt on jotain 10 astetta pakkasta. Ilmatiede lupasi 2-4 pahimmillaan tuohon yöksi. Ja Foreca lupasi vaan jotain 20. Ja Yrno lupasi 14 astetta. Että olisiko se sinne väliin sitten 20. Sillä ei viihtynyt hirveän tonne suon päähän asti hiihellä, kun huomenna mulla on treffit tuolla Oulussa 12 maissa uuden ahkion osta. Tai käytettynä mä se ostan kyllä, mutta pitäisi olla iskemätön. Joo, ja ahkio on merkkiä Somas. Se oli kaverilla tuolla Martin Selekosen reissulla oli semmonen Somas ja vakuutti kyllä, että oli tosi hyvä peli. Ei kaatunut kertaakaan ja hyvin näytti tulevan perässä. No niin, ensimmäiset tappiotkin tässä tuli tai vahingot. Levittelin telttaa tuossa ahkion päälle ja sitten rupesin sitä vetämään, niin se oli tuossa keitinlaatikon kulumaan jäänyt kiinni. Niin no eipä tuo vakavaa, sen saa semmosella telttapaikalla veettyä. On mulla mukana korilateippiä, niin katsotaan pysyisikö se tossa noin, mutta aina jotain. Siihen vähän mallailla jo. Ei oo vielä ihan kovettunut tuo alusta. Rupeaa aurinkokin nyt laskemaan, niin
Alkaa tulla sitten pimiä. No joo, otin tämä sisäteltä mukaan tähän näin. Vähän mukavampi pötkötellä siellä. Semmonen. Aina on kaikki semmosia. Joo, mullahan on kamiina matkassa ja aika paljon puita tuolla ahkiossa. Aattelin aluksi, että polttelis tätä vähän niinku nuotio tässä näin. Ja nyt on jo -21 tässä, vaikka tämä hetken ennuste näyttää 14. Mutta joo, kyllä sitä nyt osas vähän varautua. On nää suot aina vähän tämmösiä. Mutta joo, ei kai siinä. Laitellaanpa siihen pikku nuotion valaakin, että ruvetaan fiilistelemään. Ihan hyvin tarkenen, että pikkusen varpaita kipristelee. No niin, saihan sitä nuotiot viimein tulille. Ei sitä olisi malttanut ollenkaan istahtaa, kun nuo revoon tulee tuossa loimua vieläkin. Mutta ihan kivoja kuvia sai, niin eiköhän sitä nyt ole pakko malttaa. Sitä ei tiedä kuinka monta tuntia nuo tuossa loimua. Vieläkin menee tommonen iso kaari tossa noin. Joo, vois jotain saa puuskaa vaihteeksi vetää tässä näin. Mullahan löytyy oikein grilliritiläkin tähän näin, niin kelepaa kokkailla. No niin, yhden jonkun tämmösen ihmeen nimisen olue. Chamburrado Mexican Brownie Imperial Milk Stout. Tämmösen otin. Saa tässä lämmitellä se, ettei oo aivan jäässä. Mutta eipä siinä, otetaanpa kuule pienet sille. Joo, olipas kyllä maukas. Joo, otellaan, että tulee vähän hiilosta, niin paistellaan makkaraa sitten.
Mutta joo, tässä on koko ajan revontulet loimuttanut menemään. Ja niitä saanut ihailla tässä pihalla. On ollut kyllä kivaa, kun saanut tässä notskia poltella ja kahtella tulia. Joo, näppärä tämmönen grilliritiillä tähän kaminaan. Niin kääntää näin toisinpäin, niin tulee tämmönen taso, missä voi pitää sitten vähän niinku lämpimänä näitä näin, ettei tarvi korventaa. Pysyy olutkin sitten juotavana. Joo, aika vilipasta. 2.4 näyttää kyllä mittari vielä. Ja kaikki ennusteet näyttää, että pitäisi olla pitkästi alle 20 astetta. Ja tuossa on tämmönen sadealue luvattu, niin se on tietysti vähän mihin se osuu, että kun savuttaa. Niitä selkeillä alueella sitten on tosi kylmä ja sitten kun se tulee kohilleen, niin jäähtyy varmaan johonkin 15 seutuville päin. Pikkusen pakkanenkin laskenut, enää 20 astetta. Mutta siirrytään tonne sisätiloihin. Tuli kamiina siirrettyä sinne, niin istuskellaan hetki siinä iltaa vielä ennen kuin mennään koisiin sitten. Joo, häkäämittarit löytyy täältä näin. Joo, tossahan mennäs vallan nukahtaa, kun pisti pötkölle tänne lämpimään telttaan. Nyt olisi täällä kamiinalla paistumassa mikropizzaa. Tämmönen tomaattijuusto ja sitten pepperoni. Viime hiihtovaelluksella oli kaikkia tämmöistä samanlaista mitä kesävaelluksella, niin ei jotenkin tahtonut maistua ollenkaan. Pastat sun muut, niin rupes aika nopsaa tökkimään. Niin nyt sitten ajattelin testailla ennen seuraavaa vaellusta vähän jotain tämmöistä persompaa. Hyvää yötä. Mä alan koisimaan nyt, niin katsellaan aamulla lisää. No niin, huomenta. Täällä on tämmönen vähän tuhunut aamu. Yö meni aivan kivasti. Ei ollut kyllä kylmä. Pakkanen laski vähän, nyt se on varmaan enää jotain vähän reilua 10.
Ruvetaanpas aamupala hommiin. Taas on aika mehevät aamiaiset tiedossa. Jäi muutama klapiikin, niin poltellaanpa pois tässä näin. Vaikka muuten olisi tämmönen ihan kiva ilma, ei tässä kyllä kauheasti sille lämpöä kaipaa, mutta miksei käyttäisi tämmöistä mahdollisuutta. Aamupalaksi olisi jäistä pekonia. No, kyllä se pannulla sulaa. Ja sitten oli vielä kovempaa leipäjuustoa. Mä kyllä ymmärrän, miksi tässä lukee, että juustoleipä, kun se on leipäjuusto. Joo, ei tahtonut poverit riittää oikein kamiinassa. Pistettiin sitten bensakeitin pöhöttele. On hyvät tuuletukset molemmilta puolilta ja tuolla ihan hyvät räppänät. Sitten löytyy häkämittaria, että varmuuden varoiksi. Joo, se on kamiinankaan tuommoista vähän aina hektistä tuo kokkailu. Välillä saattaa palaa liian lujaa ja välillä sitten hyytyy. Ja sitten ei oikein meinaa sitten välillä lähteä ne puut taas heti palaamaan. Niin sillä tuolla bensakeittimellä kokkailun niin sai nopeampaa valaamista. Joo, pitäisi hommata tuohon semmonen arina, ne jotkut sanoo semmoset metalliset pannualuset, semmoset ritiilet, niin pari semmoista tonne pohjalle, niin palais paremmin, kun nuo puut makaa tuolla niinku kaminan pohjalla, niin parantaisi vähän tulosta. Joo, itse tykkään kotonakin leipäjuusta laittaa uuniin, niin tulee omasta mielestäni parempi. Pikkusen mennyt hermot näitten hanskojen kanssa. Oli sellaiset pienet reijät. Mä ajattelin, että se leviää tämä reissu, mutta on vähän rasittava. Varsinkin tuossa ees taas kuvailee ja laittaa tumppuja. Nämä on kyllä näppärät tämmöset joku fleece tai merino sormikkaat. Pakkasessa kun touhailee, niin tämmöisellä pystyy kameroita värkkäilemään ja kaikkea muuta sitten. Mä oon kyllä uskomattoman hias näissä aamuissa. Kestää vaikka kuinka kauan. Joo, ja tuntuu, että vaikka puita on polttanut ahkio täydeltä, niin silti tuntuu, että ahkio on isompi. Että
Aina tuo pakkailu vähän tommosta. Nyt kun on autolle menossa, niin ei jaksa niin viimeisen päälle panostaa. Joo, saapa nähdä. Ensi reissu sitten onkin eri ahkiolla, että miten se toimii. Ja siinä on aisaveto, että en oo sitäkään ikään testannut ennen, niin saa nähdä. No, ainahan se voi naruveoksi muuttaa sitten, jos ei kelepaa. No joo, rupee olemaan hyvästä ja vaille valmista tämä reissu. Hieno reissu oli kyllä. Hyviä valokuvia tuli ja onhan se nyt suolla aina mukavaa, vaikka täällä vähän kylmää yleensä onkin. Joo, ja seuraava reissu olisi tänne samoille seuduille, eli pitäisi 4 päivän setti lähteä tonne Litokairaan vetää tuossa maaliskuun alussa. Pääsee sitten uusi ahkio oikein kunnon testiin. Joo, ei kai mulla muuta. Mä kiittelen seurasta ja lähden hiihtelemään tonne autolle päin. Niin ei muuta kuin morjens. Palakataan kameramies, vaikka ruoka- tai kaljapalakalla.